moni asia ohjastaa, pääsensä livimusta. Pitkässä tummassa hameessaan ja vuosia harteillaan, minun mummoni asia ohjastaa. Asia ojastaa, pääsensä huivimusta. Pitkässä tummassa hameessaan ja vuosia harteillaan, minun mummoni asia ojastaa. Hän turistit ottaa kärryilleen ja kuskaa ne hotellille. Kolikkokouransa painetaan ja Aasia taputetaan. Sitten hän tekee toisia töitä pellolla Aasin kanssa. Mummoni raataa aamusta iltaan pesehien huivistaan. Asia ohjastaa, pääsänsä huivimusta. Pitkässä tummassa hameessaan ja vuosia harteillaan, minun mummoni asia ohjastaa. Kaikkisesti vajotan.